Lähitähtemme aurinko on meille kaikille tuttu. Meillä Mikkelin Ursassa havainnoidaan aurinkoa myös kesäaikaan. Nykyisellä havaintovälineistöllä voimme näyttää auringosta pilkkuja ja yleisrakennetta. Ja se on jo vaikuttavaa. Mutta H-alfa-teleskoopin avulla voisimme avata aivan uuden näkymän. Liekehtiviä protuberansseja, filamentteja ja auringon elävää pintaa. Haluaisimme tarjota tämän uudenlaisen näkymän kaikille tähtitieteestä kiinnostuneille erilaisissa tapahtumissa, kouluissa ja tähtitornilla. Tee tähtiteko ja tule mukaan kaikkien meidän mikkeliläisten hyödyksi.